Ilman tuli satuja leli mukaan, etsimään ateita maan. Kuljetaan yhdessä missä vaan, tule mukaan katsomaan. Moi ja tervetuloa uudelle videolle ja tällä kertaa peltovideolle. Kyllä, tervetuloa myös minunkin puolestani. Nyt mennään maaliskuun ihan viimeisiä päiviä. Tämä video tulee todennäköisesti ulos huhtikuun alkupäivinä ja nyt ollaan täysin uudella lupapellolla, eli peltokausi 2026 lähtee käyntiin uudessa paikassa. Uutta on myös se, että täällä on nyt Deussi 2 on täällä ja minä olen sitä jonkun verran tuossa testaillut lämpimässä officeissa klubitakki päällä. Sehän ei anna semmosia ihan oikeita tuloksia ja mihinkään ei pidä tuudittautua, vaan nyt päästään ensimmäistä kertaa sitten ihan oikeisiin olosuhteisiin, miten tämä laite toimii. Kyllä, ja tämä tila, jossa nyt ollaan, niin on tosiaan meille aivan uusi. Ja historiatietojen mukaan täällä on myös käyskennellyt Kustaa Vaasa 1500-luvulla, joten meillä on ainakin ihan kovat odotukset, mutta toivottavasti meidät odotukset palkitaan. Kyllä, ei muuta kuin tervetuloa mukaan. ...78-79 ja tässä nyt on ensimmäinen ID, mikä koskaan minä kaivan Deussi 2, että katsotaan mikä on ensimmäinen löytö. Maahan täällä on vielä pikkusen jäässä, niin katsotaan miten meille käy. Se näyttäisi äkkiseltään joltain sinetiltä. Siinä on jotain tekstiä siinä on, mutta veikkaan tässä vaiheessa sinetillä lähdetään liikenteeseen. Kuuska, 64, 67 ID siinä paukussa. Siinä jossain. Siellä. Onko meillä siellä sinetti? Kyllä. Viljasinetti. Hyvin näyttäisi kultaiselta, mutta ei sitä ole. Kasi 3, 84 ei ole kovin syvällä. Tai sitten on. Ei, kyllä se siinä on. Jaha, sieltä löytyy sitten seuraava sinetti. 2 sinettiä näin kärkeen.
No niin, siinä oli taas tommonen 86 ID aika syvällä. Tai on se vieläkin siellä. No, siellä onkin. Täällä on nyt joku vähän. Siellä on nyt joku vähän isompi juttu meillä. Joo, siellä on tämmönen vähän isompi joku raudan pala, mutta yllättävää kyllä antoi aika korkeita ID:tä. Mutta ei se mitään. Tässähän nyt opiskellaan deussia. Heittelee kovin, mutta korkea ID. Ystävämme Alko. (8586). Jaha, nyt se alkaa sitten vähän heikkenee. Siellä. Sehän kiilsi komeasti. Mutta kyllä se valitettavasti taitaa olla tämmönen alumiininen tölkin joko pohja tai kansi. Siinä tasainen 61. Ja siellä taitaa näkyykin tuolla. Voi voi. Antaapa hyvä idea tämmöstä. Vähän semmonen heittelevä ID oli. Pompotteli, mutta kun on ollut aika hiljasta tässä, niin kaivellaan nyt näitä ja katsotaan mitä täältä
tulee. Sieltä taitaa tulla jo ruostetta vastaan. Joo, siellä on varmaan nyt joku. Semmonenhan sieltä tulee. Semmonenhan sieltä tuli. Se on pitkään ollut siellä. Alumiiniroskaa on löytynyt sen verran paljon tässä, että en lähtenyt heti kuvaamaan, mutta 44 ID ja kurkataan tänne paakkuun. Siellä ei ollutkaan nyt sitä rautarojua. Vaan meillähän on siellä jonkun sortin kolikko. Näyttäisi joltain penniltä. Kauan on ollut. Näyttäisi olisiko Suomen leijona takana. Vähän viittas äsken muutamat. Mut joo, ensimmäinen kolikko täältä pellolta, ainakin mulle. Velistä en tiedä, se on tuolla vähän pidemmällä. Tästä on hyvä jatkaa. Sitten on tommonen 9293, sekin oli hyvin vaimea. Vaimea oli aluksi, mutta tänne se nyt jonnekin tuli. Kattokaa, siellä se on. Nyt tulee ensimmäinen kolikko täältä pellolta. Toivottavasti nyt näkyy kameralle oikein hyvin. Tästä ei kyllä pysty, se on menettänyt vähän muotoaankin, ei ole ihan pyöreä. Ja en rupia tässä kohtaa puhdistustoimenpiteisiin, vaan annetaan kuivua ja koitetaan sitten selvittää, että mikä kolikko kyseessä. Minulle ensimmäinen kolikko nyt näiltä pelloilta. En tiedä, Satu on tuolla vähän kauempana, niin mitä hälle on tullut, mutta kolikot on aina hienoja löytöjä. Melko syvälle sai kaivaa. Joo, ja tämän takia. Mut hei, tässä on ihan kato mukana tää, mitä on meidän aikaisemminkin videoilla ollut. Tuupipuristin. Sehän siellä kilkutteli meille kivasti. Sitten siellä montussa ilmeisesti on vielä semmonen 7374. Jaha, taitaa olla jotakin ruostetta näkyy, niin kyllä näkyy, mutta täällä on kuulkaa. Tämä on nappi. Ensimmäinen nappi täältä. Siinä näkyy vielä lenkkiä ja kaikki. Suhteellisen kookas on. Että oiskohan peräti asepuvun takista. Puhdistellaan ja laitellaan parempi kuva. Sieltä sitten seuraava signaali, joka on numeroltaan 78. Sehän taitaa olla siinä.
hylsyn pätkähän sieltä löytyy. Voisi olla pistoolin luotikin. No nyt antaa 6.2. Wow, hei, kattokaas. Ei huono. Olisiko tää... No nyt en sano kyllä mitään. Siinähän on tämmönen hevosen pää. Tulee shakkinappula mieleen, mutta ei ole sitä. Tarkastellaan ja laitetaan teille parempaa kuvaa. Kasi 3, 84 ja hyvä, että ääntä tulee. On tosi vaimea. Sieltähän tulee pieni kolikko. No, puhdistellaan taas kotona ja laitetaan sitten teille parempi kuva ja info, että onko tämä esimerkiksi vaikka joku vanha 5 penniä. Siinä on kirkasta. Ehkä vähän heittelevä signaali. Katsotaan. Kovin on pinnassa. Ei yleensä tiedä hyvää. Eikä nytkään. Optimaalia olisi ollut siellä. Hyvin paljon heittelee ja vähän tommonen raudan sekainen röpötys. 55 ja 77, onko se tuos? Tämä on kyllä uskoakseni jostakin maataloustyökoneesta. Tämmönen iso mötikkä, niin se antaa tommosen. Se ottaa siihen, vaikka mulla tosiaan tällä hetkellä ei oo rauta-asetukset ei oo päällä, mutta kun on tämmönen iso, niin se näköjään ottaa tämänkin. Kovin heittelee. Siellä se jossain on. Siinäkö se oli heti? Se oli vaan tämmönen pala jostain. Mutta kuten ennenkin puhistellaan, josko sieltä jotain löytyisi. Ysi 2, 94.
Siinähän näyttäisi olevan siellä. Pitkään se on tämäkin maanpovessa ollut. Mutta siitä löytyy todennäköisesti kuparikolikko tämä on. Mutta puhdistellaan sitten jälleen tuolla ja laitetaan sitten teille parempi kuva, että mikä kolikko kyseessä. No niin, siinä oli semmonen 88 ID. Siellä se on. Mikä siellä on? Tämähän on jo vähän erikoisempi löytö. Tämä ei kyllä varmaan ihan 500 vuotta ole vanha, mutta jollakin on jäänyt tämmönen pikku auto tänne. Näin, loppusanojen aika. Mitäs veli meni Deussin kanssa? No kyllähän siinä opetteluahan se oli. Siinä 2-3 ohjelmaa. Testailin äänimaailmaa, herkkyysmaailmaa ja näin. Ja kyllähän sieltä tuli muutama kolikko ja nappi ja alumiinia ja tämmöistä perusjuttua, mutta kyllä se vaatii vielä aika paljon opiskelua ja tutustumista. Siinä on kuitenkin ihan erilainen maailma tuossa kuin esimerkiksi vaikka Vortexissa tai sitten puhumattakaan jostakin Noctasta tai Garrett 400 Iistä, niin kyllä tuossa on niin paljon vielä opeteltavaa meikäläisille, mutta ei se mitään, opetellaan ja sitten varmaan joskus sadepäivänä, kun ei ole muuta tekemistä, niin sitten mä voin tehdä vaikka jonkunlaisen esittelyvideon siitä, että miten tämä laite toimii ja minkälaisia ominaisuuksia siellä on. Löydöistä. Mulla on ainakin tasku täynnä kaiken maailman rojua. Mitäs sulla siellä? Oliko metallia paljon? Rautarojua. Kyllä tuolta löytyy tämmöistä monenlaista maataloustyökoneen osaa. Ja nyt on helppo uskoa, että tuossa varmasti on maatalouskone pyörinyt 500 vuoden aikana kerran jos toisenkin. Kyllä. Parhain löytö varmaan mulla ainakin se hevosen pääkoriste. Tarkastellaan kotona vähän paremmin, mitä se tietoja siitä saadaan. Ja sulla oli kolikoita paljon ja mulla oli 1 kolikko. Velille ehkä meni parempi kolikko into tänään. Joo. Se on aina tuurista kiinni, että mitä lohkoa lähtee huispaamaan ja minä menin tuommoista, siinä on vesistö aika lähellä, niin siinä varmaan ihmisiä on enempi liikkunut. Ja siinä oli vähän vanhempaa kolikkoa ja vähän uudempaa kolikkoa oli tällä kertaa. Niin. Ja tuossa just sanoin, kun on niin isot peltoalueet, niin se tulee vähän sellainen sokeeksille, että ei ihan hirveän tarkkaa pysty niitä edes käymäänkään läpi. Kyllä, kyllä. Mut joo. Tää oli eka jakso siitä, että ollaan Kustaa Vaasan jalanjäljillä. Ja katsotaan mitä seuraavaksi tulee. Joo, katsotaan mitä seuraavaksi tulee. Se on varma, että sieltä jotakin tulee. Se on siihen asti. Moi moi! Moi moi! Jos tykkäät videosta tästä, yläpeukkua sille pistä. Ja jos seikkailumme kiinnostaa, kanava tilaukseen laita.